No heippa kaikille! On taas tämänpäiväisen korttitulkinnan aika. Ja tänään me käytetään tätä, The Cosmic Journey, orakkelipakkaa. Ja sitten sen jälkeen tätä The Light Seers, tarotpakkaa. Ja lähdetään liikkeelle. Korkein voima, valo, rakkaus. Mikä on se viesti meille tänään? Meille kaikille. Meidän iloksi, valoksi, rakkaudeksi, opastukseksi, ohjaukseksi, neuvoksi. Ja meidän kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos, kiitos. Siinä se on nyt taas se meidän miekkojen ässä. Tämä oli meillä viimeksi. Teemana tämä meidän mieli. Katsotaan, mihin me tänään päästään. Sinun kosmisen matkasi, sankari. Jokainen sykli on korkeampi mahdollisuus. Ja me nähdään tie vain tekemällä se tie. Tästä tulee sitten taas sauvojen ässä mieleen tästä kortista. Tai sauvojen lähetti, tai sauvojen ritari, tai sauvojen kuningas. Lähdetäänpä katsomaan. Miekkojen kymppi pakan pohjalla ja sen jälkeen oikeudenmukaisuus. Siellä on taas se meidän miekka ja paljon muutakin. Ja sen jälkeen kuolema, transformaatio. Se on hienoa, että se tuli tämän miekkojen kympin jälkeen. Wow.
Maljojen vitonen. Sauvojen nelonen. Lanttien ritari. Erakko. Kohtalon pyörä. Ja maljojen kuningatar. Lähdetään katsomaan tätä läpi. No niin. Mistäs me aloitetaan? Aloitettaisiko me tuosta soihdun kantajasta? Mulla on semmoinen olo, että sieltä me päästään liikkeelle. Näet tien vain tekemällä tie. Ei ole enää näkyvästi merkittyjä polkuja matkustamista varten. Kaikki instituutiot, organisaatiot ja laitokset ovat luovan tuhoutumisen tilassa. Turvallista reittiä tai oikeaa tapaa rakentaa elämääsi ei ole. Vanhan yrityksesi aika on loppu ja ohi. Jos olet nostanut tämän kortin, sinun on aika kulkea tietöntä tietä, rakkaudella johtaen. Iloitse siitä. Mitä aikaa saammekaan elää ja missä ajassa saammekaan olla läsnä? Saamme osallistua seuraavan kehittyvän ihmistietoisuuden aikakauden eteenpäin viemiseen. Olet vapaaehtoisena ilmoittautunut soihdun kantajaksi, jättäen opasteita muille samalla, kun itse kuljet eteenpäin, ilo navigaattorinasi. Voit nähdä tien vain tekemällä tien. Kosminen katalyytti, mitä tarkoitusta varten minä ilmoittauduin vapaaehtoiseksi tänne tullessani kehittääkseni itseäni ja tätä maailmaa? No, sitä et tiedä kuin sinä itse. Kosminen tarkistuspiste, eksy tarkoituksella. Sammuta puhelimesi ja anna itsesi vaeltaa uudella alueella vapaasti. Tietön tie. Se on samaa kuin universumin luomistyö. Se on just sitä, mitäs jos mä tekisin näin, mitäs jos. Ja niin kuin meistä moni on varmaan jo tähän mennessä ymmärtänyt, niin ensimmäinen asia, joka universumissa luotiin, oli kaksinaisuus. Ja ensimmäinen kaksinaisuuden ilmentymä oli tarkoitus. Se, että on olemassa ja että universumilla on jokin tarkoitus. Sehän on niin, että tietoisuus, kaikkeus, universumi, itse. Se on vain yksi piste. Tässähän se itse asiassa on. Se on vaan yksi piste. Joten päästäkseen eteenpäin, jotta tietoisuus voi päästä eteenpäin, päästäkseen eteenpäin, löytääkseen itsensä,
sen piti tehdä todelliseksi sellainen asia kuin jokin päämäärä. Ja sen piti tehdä se ottaen ikään kuin itse osaa siihen. Sisältä ulospäin. Ja me ihmisinä kutsutaan sitä sanalla tarkoitus. Se on se, jota kohti universumi kulkee, se on se, jota kohti me kuljetaan. Tarkoitus. Ja niin kuin universumikin, niin me tarvitaan tarkoitus myös luodaksemme uutta. Koska näin universumikin tekee. Muuten mitään ei ole. Muuten mitään ei olisi. Olisi vain yksi. Yksi itse. Ja jos sä oot ainoastaan yksi, niin et sä voi saavuttaa mitään. Sä et voi manifestoida, sä et voi tehdä mitään. Joten sen täytyy jakautua kahdeksi. Ollakseen kaksinaisuus. Ja kaksinaisuus manifestoi sit taas kolmannen. Mutta sen takia tarvitaan tarkoitus. Ja tarkoitus on se, joka on aina meidän edessä. Se on aina, jos nyt katsotaan lineaarisesti niin kuin me ihmiset katsotaan, se on tulevaisuudessa, koska sitä kohti me mennään ja kuljetaan. Siellä sitä kohti kuljetaan. Ja se, joka on sitten meidän takana antamassa meille vauhtia ja työntämässä meitä eteenpäin, se, mikä meitä työntää eteenpäin, on kutsumus. Eli kutsumus on se, joka työntää meitä aina kohti tarkoitusta. Ja kutsumus on feminiininen energia. Se on se negatiivinen varaus, niin sanotusti, se miinusmerkkinen. Se on se paikka, jossa luodaan uutta, uusia todellisuuksia, niin kuin universumikin tekee. Se on se paikka, jossa me suljetaan meidän silmät. Ja me käytetään meidän luovuuden voimaa ja kuvitellaan jokainen mahdollinen mahdollisuus, joka on olemassa. Joku meistä voi kutsua sitä vaikka manifestoimiseksi. Ja kun me ollaan sitten luotu jokainen mahdollisuus ensin siellä, niin sen jälkeen me sanotaan, että okei. Näistä kaikista mahdollisuuksista minä valitsen tämän. Tämän minä valitsen. Ja sitten me lähdetään sitä meidän tarkoitusta kohti. Ja tämä on sitten taas maskuliininen energia. Ja nyt meillä on kaksi voimaa. Miinus ja plus. Ja kun meillä on nämä kaksi voimaa, niin universumin aallot, miinus, plus, miinus, plus, se aalto, jota kaikki on, alkaa aaltoilemaan ajassa. Ajassa ja tässä tilassa. Kaikki lähtee liikkumaan, jokainen mahdollisuus, jokainen synkronismi, jokainen ohjaus, jokainen palapelin palanen kohti sitä tulevaa tarkoitusta. Eli mä koitan siis sanoa, että mitä sinä
haluat. Jos sä mietit, mikä on se oikea juttu, niin kukaan muu ei tiedä sitä kuin sinä. Sinä tiedät. Ja edelleen me ollaan taas sen saman asian äärellä, mikä sen äänen kuulemiseen auttaa sielun tai meidän korkeimman olemuksen. Se, että me kuullaan se. Koska se tietää. Se tietää, mitä se haluaa tehdä. Ja se tietää, kuka se on. Ja sitä kohti me nyt liikutaan sitten täällä pakan pohjalla. Anteeksi annon ja rakkauden kautta. Ei tuomitsemisen kautta. Sitä kohti me liikutaan. Asiat oikein kohdistaen ja tarvittavat oikaisut ja säädöt tehden me liikutaan eteenpäin. Ja tämä kortti on nyt se valtavan suurten päätösten hetki. Näet tien vain tekemällä tien. Se me ymmärretään täällä. Tämä on se tämän luomisvoiman, tämän luomisvaiheen jälkeinen maskuliinienergia. Eli tämä on se kutsumus. Ja täällä on se tarkoitus. Näistä kaikista mahdollisuuksista minä valitsen tämän. Tämän minä valitsen. Ja sitten me lähdetään sitä meidän tarkoitusta kohti. Mutta se, minkä se vaatii, niin se vaatii vanhan kuoleman. Meidän täytyy luopua siitä, joka me luultiin olevamme, tullaksemme siksi, joka me todellisuudessa olemme. Ja se vaatii tätä asioiden peilaamista. Sitä se vaatii. Ettei tuomitsemista enää tapahtuisi. Ei vaikeuksien tuomitsemista, ei kaksinaisuuden tuomitsemista, ei varjojen tuomitsemista, ei omien vikojen eikä muiden. Koska silloin me voidaan päästä tähän rehellisyyteen ja aitouteen, jota tämä oikeudenmukaisuuskortti tarkoittaa. Tuomitsemisesta ja kaksinaisuudestahan me ollaan puhuttu viime tulkinnoissa. Ja nyt tämä transformaatio voi tulla, jolloin me tiedetään, keitä me ollaan ja me tiedetään, minkä puolesta me seisotaan ja millä asialla me täällä ollaan. Luetaas tämä. Kosmisen matkasi sankari. Ominaisuudet, jumalallisen kohtalon polku, kohtalon pyörä, myyttinen tarina, suuri seikkailu ja tehtävä. Eli kutsumus ja tarkoitus. Sinä olet se, jota olet odottanut. No kyllä, tästäkin me on nyt just puhuttu. Minä olen, eli se minä olen. Ja me kaikki yhdessä. Me ollaan se, keitä me ollaan odotettu. Sinä olet myyttinen tarina, joka herää henkiin. Tämä suuri seikkailu on juuri sellainen, joksi sen aioit tulevan
täyttääksesi oman suuruutesi kohtalon. Legenda sankarista on syvällä kollektiivisessa tietoisuudessamme, koska se on oikea polku suurimman tarkoituksemme toteuttamiseen täällä. Siinähän nyt tuli, mikä se oikea polku on, kun täällä puhuttiin sen tien tekemisestä. Sankarit ovat valmiita menemään eteenpäin, vaikka he eivät olisi varmoja siitä, mitä seuraavaksi tapahtuu. Heitä ohjaa suurempi tarkoitus, ja usein he joutuvat vastahakoisesti seikkailuun. Mutta kun olet oikealla polulla, matkalla eteenpäin, apu saapuu uusien liittolaisten, oppaiden ja jopa maagisten lahjojen kautta, jotka odottavat löytämistään. Sitten tulee piste, josta ei ole paluuta. Symbolinen kuolema. Siellä. Symbolinen kuolema sille, mitä oli. Jotta kehitys voi jatkua siihen, mitä seuraavaksi on tulossa. Samalla tietäen, että maailma ei tule enää koskaan olemaan entisellään. Sitten näiden sankareiden on yhdessä, ystäviensä kanssa, voitettava vartija kynnyksellä, joka on heidän saagansa viimeinen testi. Ja lopulta he palaavat kotiin entistä suuremmilla voimilla varustettuna. Sellaisilla voimilla, jotka heille on annettu jaettavaksi kaikkien eduksi. Kyllä. Kaikkien eduksi, kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Ja kun me päästään selville siitä, mikä tekee meidät onnelliseksi, koska silloin kun me tehdään ja toteutetaan meidän korkeimman olemuksen tehtävää täällä, niin silloin me ollaan onnellisia. Ja kun me päästään siis selville siitä, ja me päästään selville siitä, mikä on kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Ja kun me kohdataan meidän varjot, meidän omat varjot, varjot ylipäätään ja varjot muissa, rakkaudella, ykseystietoisuudesta käsin, niin meidän matka jatkuu. Meidän matka jatkuu. Tästä maljojen vitosesta tulee nyt mieleen semmoinen juttu, joka pitää sanoa. Koskien meidän pelkoja ja suruja ja meidän niin sanottuja negatiivisia tunteita, mehän on puhuttu siitä, ettei niitäkään pitäisi sivuuttaa. Ne on just niitä, se on sitä meidän varjotyötä. Ne tunteet, joita me kutsutaan negatiivisiksi tunteiksi, niin niillä on ihan valtavan suuri viesti meille. Meidän pitäisi istua alas niiden kanssa ja haastatella niitä. Ihan sama, mitä ne negatiiviset tunteet on. Onko ne loukkaantumista, onko ne surua, mitä tahansa triggeröitymistä. Meidän pitäisi pystyä ottaa ne rakkaudella vastaan ja keksiä ja löytää se, mikä meissä haluaa tulla näkyväksi niiden kautta. Koska sehän oli niin, että jos me loukkaannutaan esimerkiksi, niin se syy ei ole siinä toisessa ihmisessä, vaan se syy on meissä. Silloin meissä on jotakin. Miksi me loukkaannutaan? Sitten lisäksi toinen tosi tärkeä asia koskien negatiivisten asioiden kohtaamista rakkaudella on se, että meidän keho. Meidän keho kantaa kaikkea sitä mukanaan myös. Meidän keho kantaa meidän menneisyyttä mukanaan muun muassa.
Ja meidän kehon erilaiset oireet, niilläkin on jokin viesti meille kerrottavanaan. Mä oon itseäni viisaammilta oppinut sen, että meidän pitäisi antaa itsemme surra. Meidän pitäisi antaa itsemme kärsiä. Kuinka me halutaankaan se sanoa? Käsitellä meille tapahtuneet pahat asiat. Se on ihan valtavan tärkeää. Jossain vaiheessa elämää se tulee eteen. Erittäin, erittäin todennäköisesti. Jos ei se näy meissä muuten, niin se näkyy sitten meidän kehossa. Ja jos ei se näy meidän kehossa heti, niin se näkyy meidän kehossa sitten myöhemmin. Ja mä otan surun esimerkiksi. Varmaan sen takia, koska täällä on tämä kuolemakortti. Otetaan esimerkiksi se, että me menetetään. Jollain tavalla me menetetään. Joku meille rakas ihminen. Ja meidän pitäisi käydä läpi siihen vaadittava suruprosessi, koska nyt kun puhutaan meidän kehosta, meidän kehon solut tarvitsee sen prosessin. Ja tämä sama pätee tietenkin kaikkeen pahaan, mitä me on koettu meidän elämässä. Tämä prosessi, jos nyt puhutaan esimerkiksi siitä, että me menetetään meille rakas ihminen, se suruprosessi, se on siksi tärkeä meidän keholle, että meidän kehon solujen täytyy niin kuin saada tunnistaa menettäneensä niille jotain tärkeää. Kun me esimerkiksi menetetään meidän oman perheen jäsen, niin se on sama kuin me menetettäisiin osa meidän kehosta. Ei unohdeta sitä, että me ollaan yhtä. Ja erityisesti, jos se on meille rakas ihminen, läheinen. Ja silloin meidän kehon täytyy saada reagoida. Sen täytyy saada tuntea. Eikä esimerkiksi olla, niin kuin mitä ei olisi tapahtunut. Sen täytyy saada tuntea. Joo, ja vaikka me tehtäisiin energiatasolla mitä, vaikka me tiedettäisiin, että uudelleen syntymä on totta, että kuolemaa ei ole, vaan on vaan uudelleen syntymä. Vaikka me kuinka tiedettäisiin, että meistä jokainen on korkeampi olemus kuin mitä me pystytään meidän fyysisin silmin havaitsemaan, niin meidän ei koskaan pitäisi ajatella, ettei meidän pitäisi tuntea asioita, kuten kipua tai surua. Meidän kehon kuuluu saada itkeä, meidän kehon kuuluu saada kärsiä, tuntea mitä tahansa. Se haluaa tuntea. Ja meidän pitäisi antaa meidän kehon ilmaista se. Nyt kun puhuttiin suruprosessista, menettämisestä, niin ilmaista se, miltä tuntuu menettää osa kokonaisuutta, koska me ollaan yhtä. On olemassa oma polku meidän mielelle, on olemassa oma polku meidän sielulle ja on olemassa oma polku meidän keholle. Keholle, joka haluaa tuntea. Tämä meidän kolminaisuushan oli. Yksi niistä on keho.
Sitten se, mikä tulee nyt tästä yhdistelmästä sanottavaksi, kuolema ja erakko. Kuolema ja uudelleen syntymä. Tällaiset uudelleen syntymät, joita nyt täälläkin oltiin käymässä läpi, oltiin lähdössä uuteen sykliin, oltiin astumassa omalle tarkoituksen polulle. Oltiin astumassa oman korkeimman olemuksen ohjaukseen. Niin tällaiset suuret uudelleen syntymät, joita me koetaan myös meidän elämän aikana siis, niin ne vaatii usein tällaisen hiljaisuuden ajan, erakko, sisäänpäin kääntymisen ajan. Koska elämä on yhtä kuin ääni. Mulla tulee nyt sen Matias de Stefanon sanat mieleen. Hän on puhunut näin elämästä ja kuolemasta. Tapahtuu se sitten tässä elämän aikana tai sitten oikeana poismenona. Elämä on yhtä kuin ääni ja kuolema on yhtä kuin hiljaisuus. Ja elämä on hiljaisuuden ja äänen vuorottelua, kuten on elämän kiertokulkukin. Kuolema on hiljaisuus sanojen välissä. Ja se hiljaisuus jokaisen sanan välissä antaa merkityksen sanoille. Ja niillä sanoilla on merkitys hiljaisuuden vuoksi. Ja tämä näkyy nyt tässä meidän uudelleen syntymän äärellä. Mä pystyn esimerkiksi puhumaan tässä ja nyt hiljaisuuden ja äänen vuoksi, joka on kuin syntymä ja kuolema. Mut sitten taas meidän koko elämä ja kuolema on kuin se koko keskustelu, joka ei koskaan lakkaa. Ja tämä hiljaisuuden ja uudelleen syntymän rytmi näkyy nyt tässä tosi voimakkaana. Koska tämä pyörä kääntyy. Eli joko sä oot just aloittamassa sun hiljaisuuden vaihetta, tai sit sä oot aloittamassa sitä äänen jaksoa. Mut uudelleen syntymä tässä on tapahtumassa. Tätä hiljaisuutta tarvitaan, jotta me pystytään ymmärtämään iäisyyttä. Ja hiljaisuus on paljon tärkeämpi kuin ääni. Joskus. Jotta me voidaan kuulla meidän korkein olemus ja sen viisaus, niin meidän täytyy kuolla ja syntyä uudelleen. Ja se sama kyky on jokaisella. Ihan jokaisella.
Mä tarkoitan sillä sitä, että siitä hetkestä, kun me synnytään, niin meille annetaan nimi. Meille annetaan sukupuoli, ihonväri, ehkä jopa joku uskonto, jokin sosiaalinen luokitus ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja moni näistä asioista niin sanotusti kuolee pois silloin, kun me koetaan, mitä on olla sellainen moniulotteinen ihminen, joita me oikeasti ollaan jokainen. Ne asiat on sellaisia, että ne saa meidät niin sanotusti epätasapainoon. Vastapainoksi tässä me ollaan tasapainossa. Tässä me ollaan tasapainossa. Tässä me ollaan tasapainossa. Mutta siellä meissä on niitä asioita, niitä ohjelmointeja, jotka saa meidät niin sanotusti epätasapainoon. Ne ohjelmoinnit, jotka meihin niin sanotusti syötetään. Ja koska me ollaan niin sanotusti epätasapainossa, niin me lähdetään tavoittelemaan sitä meidän korkeinta olemusta, korkeampaa voimaa. Ja me lähdetään tavoittelemaan sitä, koska me ei vielä ymmärretä, että me ollaan se. Ja kun me joku päivä ymmärretään kristallin kirkkaasti, että me ollaan se, niin silloin tapahtuu se, että me löydetään meidän oma tarkka sijainti tässä aika-avaruudessa. Ja sen sijainnin keskus on meidän sydämessä. Ja kun me löydetään se keskus, niin me voidaan sanoa, minä olen. Ja silloin me ollaan tasapainossa. Jos me eksytään kaikkiin niihin ohjelmointeihin, niin me lopulta lähdetään etsimään korkeinta voimaa. Ja me käännytään sisäänpäin. Ja se on se hetki, jolloin me kuollaan. Aina uudelleen ja uudelleen. Ja jokainen kerta on aina korkeampi ja korkeampi kokemus tästä elämästä. Ja se riisuu kaikki ne kerrokset. Se kuoleminen aina uudelleen ja uudelleen. Se riisuu ne ohjelmoinnit. Ja jälleen niin kuin tuomitsemisesta puheen ollen, niin ei ne ohjelmoinnit ole pahoja. Niitäkään ei pidä tuomita. Ne on ainoastaan työkaluja. Eli ne on osa meitä. Ja niistä ei niin kuin tarvi kirjaimellisesti päästä eroon, jotta me voidaan löytää meidän korkein olemus ja voima. Eli mä voin edelleen olla Susanna. Mä voin edelleen olla valkoihoinen. Mä voin edelleen olla nainen. Ja niin edelleen ja niin edelleen. Mutta se, mikä mun pitää ymmärtää, on se, miksi minun sieluni halusi, eli miksi minä laitoin ne ohjelmoinnit sinne. Miksi minun sieluni tarvitsi ne? Mä laitoin ne sinne tehdäkseni jotakin, mitä mun kuuluu tehdä. Nyt kun sitä oltiin hakemassa. Mä laitoin ne sinne manifestoidakseni jotakin.
mutta mun on kuoltava, jotta mä voin muistaa. Muistaa sen sydämen paikan, sen keskiön täällä. Miksi minä olen olemassa? Ja kun mä muistan sen, niin kaikki, aivan kaikki selviää ja kaikelle tulee selitys. Jokaiselle asialle löytyy sen jälkeen syy. Kiitos, että mä sain tuoda tämän viestin teille. Kiitos, kiitos, kiitos. Ja kiitos, jos sä tykkäät tästä videosta. Kiitos, jos sä tilaat tämän mun kanavan. Ja kaikkein suurin kiitos sinulle, ihana, huikea valo, että sinä olet siellä. Ihanaa tätä viikkoa ja kuullaan taas ylihuomenna. Moikka!